Pisteitä on 4. Hulmi ottaa pallon ja pistää heti Koskelle. Koskella oma paikka, mutta kyllä siinä jospa pääsee siivoamaan oman selustansa ihan huolella, mutta siinä heti jo malli esimerkki heti ensimmäisiltä sekunneilta, joten kyllä täytyy olla ilman muuta myös jospalla sitten puolustus tänään kunnossa. Joo, siinä heti aloituksessa nähtiin bravuri ykköskentältä, että Hulmi aloittaa eteenpäin ja sieltä Koski lähtee vilkkaasti ja Sämpylä tunnetusti aika painava veto, mutta tällä kertaa maalivahti oli kartalla. Ja Hallikainen pistää sitten Väänäselle. Väänänen pallon kerää tällä hetkellä, katselee kenellä antaa, pistää vähän alemmas, ottaa sinne Reijosen kautta ja sitten Lautanen hyvin rauhallisesti laskelmoivasti palloa halliten haluaa jospa tämän ensimmäiset otteluminuutin pilata. Pitää, ettei mitään suurempaa yllätystä enää jatkossa tuota alkusekuntien jälkeen tule. Tikkanen lähtee kääntyä laukaus, hivenen menee oikealta ohi ja näin. Kuitenkin ilmeisesti maalivahti ihme pääsi hivenen näppeineen väliin ja jospan sisäänlyönnillä jatketaan. Ja siellä tulee ottelun ensimmäinen maali. Eronen on maalin tekijä. Jospalta tämä tekee tästä ehdottomasti ottelun. Miten Myllymäki luonehdit tuota SPV:n puolustusta? Ensimmäistä todellista hyökkäystä ja heti sisään. Loistava katko siinä Kämäräiseltä. Karjala. Keski-Sipilä huolellisesti tavoittelee Härköstä. Härkönen taistelee pallon kanssa ja saa kuin saakin pidettyä pallon, kunnes sitten erotuomari Pekkisen pilli soi. Tästä eteenpäin jatketaan sitten SPV vapaalyönnillä. Kivilehto, Hakonen takaisin Kivilehdolle. Hakonen vaihtaa puolta. Löytää Hulmin. Hulmi esimerkillisesti taistelee, juuri toipunut mies pielistä vammoistaan, mutta näin sitten jospa pääsee tuon tilanteen purkamaan. Kivilehto ottaa huolellisesti tuon tilanteen ja lähtee nousemaan rohkeasti ja sieltä tavoitellaan sitten Kohosta tuolla maalin edestä ja Mikko Kohosella olisi paikkaa ja pallo pomppii, mutta ei toivotulla tavalla ainakaan SPV-väreissä tuohon tilanteeseen päästy kiinni. Ja jälleen sitten jospa rauhoittaa tuota omaa peliänsä omalla puolustusalueellaan. Lautanen pistää toiselle puolelle. Väänänen puolen vaihto Reijoselle ja sitten jospa vaihtaa tässä vaiheessa kentällisiä, kuten myös SPV. Erinomainen katko siinä Malkamäellä. Saa kuin saakin pistettua palloa keskialueelle, mutta tämän jälkeen pallon kontrolli on kaikkia muuta kuin hallittavaa ja sitten jospan pelaajasta sitten loppujen lopuksi pallo yli laidan. Holopainen tuo näyttävästi ja tuo väellä ja voimalla. Pallon aina päätyy asti sitten Kiviranta. Kiviranta pyörii kuin häkkyrä. Holopainen tavoitteli Kivirantaa tuossa maalin edessä, mutta Kiviranta oli vahvasti pideltynä sitten. Kuusela olisi hivenen vapaampana, mutta ei aivan laukaisusektorilla tällä hetkellä ja näin. Sitten puolestaan Markku Heikkisen pilli soi. Holopainen, sieltä löytyy Taurama. Taurama pistää sitten päätyyn, jossa Puustinen taistelee ja pistää jopa vähän poikittaisella sieltä takapäin, mutta peli saa jatkua. Sitten Malkamäki vähän tiukassa paikassa. Taurama laskeutuu avuksi tarpeeksi ja sitten vuorostaan SPV rauhoittaa ja samalla vaihtaa kentällisiä. Ja Mäkelä, Teppo Mäkelä ja heti puolen vaihto, Härkönen. Keski-Sipilä pistää takaisin Härköselle. Härkösen kova veto, mutta hivenen menee vasemmalta yli. Millaiset ovat pelimiehen näkemykset näistä 4 ensimmäisestä minuutista? Melko tunnustelevaa on vielä, että tuossa oli äsken Kivirannan Tuukan johtamalla kentällä erittäin hyvä pallollinen vaihto hyökkäyspäässä.
siinä saatiin kierrätettyä paljon ja ihan hyvä paikkakin siihen vielä. Ja näin lähtee Jospa hyökkäykseen, Kämäräinen kulmassa, sitten Karjala poliisimiehenä sitten pistää miehen ojennukseen ja samalla myös Pilli Soi. Peli katko, ajassa 4.13 ja niin vain. Jospa Joensuusta johtaa 1-0 maalin tekijäajassa 1-10 Tatu Eronen. Reijonen. Väänänen. Ja sitten puolenvaihto hyvin on Koski. Luki tuon tilanteen. Ja hyvin Hakonen sitten paikkaa. Tuo tilan pitää palloa edelleenkin. Sinnikkäästi taitavasti. Sitten Kivilehto. Itsevarmuus uransa aikana kerran jo rankattu top maailman kympin sisään pelaajana, joten melkoisesta pelurista on SPV-väreissä kysymys juuri hänellä. Pallo ja sillä maalin edustalla Mikko Kohonen, mutta ei sisään, ei sisään siellä. Jesse Hurrekorpi Jospan maalilla, nuori 22-vuotias Hurrekorpi. Könönen siellä taistelussa Malkamäen kanssa, sieltä sitten Taurama oli taistelemassa palloa omilleen ja onnistuikin sitten puolenvaihto. Hyvin lähti Holopainen, pistää päätyyn aivan, ei sitten, ja sitten on tulossa jäähyrangaistus, 2 minuuttia siinä Tuukka Kivirantaa. Ilmeisesti vähän käsiteltiin vasten sääntöjä ja 2 minuutin jäähyrangaistus on tulossa ja SPV-maali luonnollisesti tyhjillä. 6-5 vastaan mennään. Ja tolppa laukaus Sami Koski, joka tällä kaudella on pistepörssissä 4 syöttöpistettä, ei vielä maaleja. Nyt sitten tuo pelikatko ja katsotaan sitten 2-minuuttinen ajassa 6.05. Joo, siinä oli Kivirannan Tuukalta erittäin hyvä haaste kulmassa. Siinä kaveri jäi vähän jälkeen, joutui polvella siinä ottamaan. Ja siitä ihan se selkeä 2-minuuttinen ja nyt katsotaan sitten, että mikä on YV-metku. Markus Otronen siis jäähylle ajassa 6.05 ja tästä 2 seuraavaa peliminuuttia onkin sitten SPV:n ylivoimaa. Siinä Mikko Kohonen oli aloituksessa. Kiviranta on tunnetusti ankara taistelija noin ahtaissa paikoissa ja hoitelee tuon tilanteen Kivilehdolle. Kivilehto sitten Hulmin kautta Koskelle. Hulmi. Kivilehto, joka johtaa pistepörssiä puolustajan ominaisuudessa tällä hetkellä SPV-värissä. Ansaitusti tuplapaita päällä. Kivilehdon tehdot. Näissä ottelussa 3 maalia, 2 maalia johtanutta syöttöä. Ja siinä sitten onnistuu Puska. Siinäkö lais syntyneen Puska nimenomaan katkaisemaan tuon SPV-hyökkäyksen. Ja sitten ollaan jo SPV-puolustusalueella, vaikka alivoimalla pelaava Jospa ja näin sitten peli katko 1-0 Jospalle ajassa 1-10 maalin tekijänä siis Tatu Eronen ja tällä hetkellä SPV:llä vielä reilu minuutti tuota 2 minuutin ylivoimaa. Heti tuo kuvio saadaan kuntoon. Kivilehto, Kiviranta aivan maalin edustalla, ei toivotulla tavalla pallo pompin lavassa, jos näin voidaan sanoa. Kivilehto hyvin tiiviisti. Jospa puolustaa tällä, peittää tuo sektorin siinä poikittain, antoi aika vaikea syötön Sami Koski, mutta totta kai ajatusta oli. Noista paikoistakin on yritettävä. Kohonen, Koski ja Kivilehto ei pääse laukaisemaan siellä sitten. Erinomainen katko Puustiselta, mutta edelleen ollaan Jospan puolustus päässä ja vielä 40 sekuntia vajaa ja siitä Kivilehdolta laukaus, joka meni sitten Jospan puolustajan mailasta yli päätylairan. Kohonen takavippaus hienosti ja sitten Hurrekorpi joutuu torjuntoihin ja siellä sitten onneksi Hulmi oli laskeutunut alas. Aivan avopaikka
Tuukka Kivirannalta ja Sami Koskisen sinne tarjoili, mutta tällä kertaa ei vain palloa sisään. Joo, kyllä siinä oli todella tyhjä maali Tuukalla, että yleensä näistä paikoista varmasti laittaa, mutta tällä kertaa taisi ottaa vähän huono osuman lavasta. Niin, 20 sekuntia vielä aikaa jäähyllä. Markus Otronen SP-korjaan Jospa Joensuusta. Ja siinä kuvissa Tommi Koponen ottaa hyvin vähän estettä valmentajana. Ja totta kai nuo lukemat tällä hetkellä 1-0 ensimmäisessä erässä, kun ensimmäistä erää on pelattu. 7.45 ei varmasti ihan tyydytä tässä vaiheessa, mutta pelillinen hallinta toki jo pelkästään tällä ylivoimalla on tässä vaiheessa ollut SPV:lle äsken nähtiin todella, todella loistava maalipaikka, mutta kun ei sisään, niin ei. Kohonen voittaa tuon aloituksen, pistää alemmas, sitten Hulmi pudottaa itsensä sinne hyökkäjän reipaasti, sitten Koski. Koski vaihtaa puolta ja Kohosella oli paikka, mutta hyvin peitti Lautanen tuon tilanteen. Kivilehto, Hulmi, Koski. Hyvin pyörii nyt SPV:n pakkopeli tässä vaiheessa ja sieltä sitten ahtaasta paikasta Koski haki ratkaisua, pallo kuitenkin puolustuksen kautta yli. Ja nyt on myös Jospa täysilukuinen tällä hetkellä, eli täysillä kentällisillä mennään. Kohonen vaihtaa puolta Kivilehdolle, Hulmi. Ja raakasti ja miehekkäästi siinä Kivilehto ottaa tuon tilanteen niin kuin kuuluukin. Sääntöjen edellyttämällä tavalla kuitenkin olkapää vastaan ja näin palloa käytetään nyt sitten SPV:n puolustuksessa ja Jospa vaihtaa tässä vaiheessa. Joo, siinä Kivirannan paikan kohdalla, niin siinä Jospa äijillä tuli vähän kiire vaihdosta, niin siellähän pamahti 5 äijää kentillä, vaikka siellä on 4, niin siitä tuli vielä väärästä vaihdosta, että siellä on vielä jäähyä nyt minuutti jäljellä. 5-3 vastaan ei vielä pallo maalista löydy, mutta toivotaan, että tästä löytyy. Ahponen on tuo rangaistu pelaaja, siis pelaajia edellisessä tilanteessa yksi kappale liikaa. Hankkio pudottaa sitten tuonne Härköselle. Ja nyt sitten tulee Tikkaselta oiva katko, Tikkanen vaihtaa puolta. Könöselle, Könönen tulee vauhdilla ja taiteellisesti kynäileekö läpi SPV:n puolustuksen lähes täydellisesti. Könönen, Tikkanen ja Tikkanen pisti sitten pudottaa tässä vaiheessa totta kai tuonne alemmas Puustinen. Mutta nyt ei mahda mitään, kun avopaikka tulee siinä kapteeni Kuuselalle, mutta ei palloa sisään. Kyllä täytyy sanoa, että Jesse Hure Korpi Jospan maalilla pitää tällä hetkellä Joensuuta pelissä mukana. Todella hyvin on maalivahti aloittanut kyllä vastustajan päässä, että poiminut läheltä tulevat vedot aika nätistä. Niin, 20-vuotias on Jesse Hure Korpi, eli todella nuori ja varmasti edesottamukset alkaa olla näiden nähtyjen. Ja sieltä se tulee! Janne Hulmi, Sami Kosken syötöstä ylivoimamaali 1-1. Ensimmäistä erää pelattu 9.38. Kotijoukko, että nyt pitää 5-5 saada samanlaista pallon liikkumista ja miesten liikkumista, niin varmasti hyvä tulee. Ja siellä oli jo Mikko Kohonen aivan Huurekoskorven maalin suulla ja saikin kosketuksen palloa, mutta aivan toivotulla tavalla se ei lapaa jäänyt, että siinä hallitusti olisi palloa saanut vietyä Huurekorven ohi Jospan maaliin. Nyt ollaan sitten jo SPV:n puolustusalueella. Ja ykköskentäli on tällä hetkellä Jospalta kentän Väänänen. Puska ei mieti sekuntiakaan, vaan vetää välittömästi päin ihmeen maalia. Jarno Ihme kuitenkin hoitaa tuolta pienestä kulmasta tulleen laukauksen. Kivilehto pistää puolestaan Hakoselle ja tämän jälkeen Kivilehto sitten noutaa. Ja samalla myös SPV vaihtaa. Holopainen, Kuusela, Holopainen jälleen. Malkamäki, sitten Taurama. Hienosti pyörii tällä hetkellä, sitten lähdetään vauhdilla kohti Jospan pelipäätyä ja sieltä sitten Kiviranta tututtuun tyyliin. Kokkana pelaajana
saa kuin saakin pidettyä pallonsa, mutta aivan toivotulla tavalla ei sitten Tauramalle tuo syöttö mene, mutta joka tapauksessa nopea vapaa ja tämän jälkeen sitten Kuusela löytää Tauraman tuota keskeltä ja tämän jälkeen sitten Jospan pelaajan kautta pallo yli päätylainan. 11-19 pelattu ensimmäistä erää ja tilanne tasan 1-1. Joo, nyt rupeaa kotijoukkoilta löytymään sellaista fyysisyyttä, mitä on tässä nyt koko viikko painotettu reeneissä, että pitää ottaa miestä kunnolla iholta. Niin tämä tietää vaan hyvää loppupeliä ajatellen. Ja puolustaja Karjala itse varmuus tällä hetkellä katselee tuonne hyökkäyspäähän, kenelle antaa pistää pakkiparilleen Keskisipilälle. Härkönen pistää palloa eteenpäin, Hankkio ottaa pallon hallitusti, Keskisipilä pyörittää, sitten käyttää välillä Karjalalla ja erinomaisesti Mäkelä oli tarjoilla sitten Härköselle tuohon maalin sulle, mutta aivan ei perille asti tuo syöttö mennyt. Nyt ollaan jo aivan uusissa tilanteissa, rajusti siellä Hankkio taistelee ja pitää pallon hallussa, kiertää ja katselee tuleeko apuja. Kummallakin puolella olisi hivenen apuja, mutta sitten Sokko syöttö tuonne aivan eteen. Ei toivotulla tavalla onnistu, vaan Väisänen ottaa tuon pallon. Otronen. Väänänen. Väänänen pitää pudottaa sitten Reijoselle. Väänänen. Väänänen ei pääse oikein nousemaan, vaan löytää sitten Puskan tuota kulmasta ja sitten Reijonen pallon kanssa ja sitä Hakonen ahdistelee. Aivan Sokko syötti tuonne, mutta Hulmi siivoaa sen, Koskela paikka, mutta pallo loppujen lopuksi sitten maalivahtiin Jesse Huurekorven hoitoon. Väänänen. Hyvin rauhallisesti haluaa tästä eteenpäin, kyllä jospa nyt tätä erää viedä ja totta kai näissä numeroissa mitä pidemmälle mennään. Tämän ensimmäisen erän loppua, ensimmäistä erää pelannut nyt 13-10, Hulmi, ja Mikko Kohosella liekö jo kolmas avopaikka, mutta onko tämä niitä päiviä? Ei sisään, niin ei sisään. Näköjään, että kyllä Mikko yleensä näistä paikoista sisään laittaa. Mutta Samppioskupissa heilui välittömästi, mutta ehkä nämä on vähän liian vaatimattomia kekkereitä tähän vuoden aikaa vielä Kohoselle, mutta uskotaan totta kai miehen taidot tuntee, niin kyllä uskotaan, että Kohonen vielä tänään maalin tekee, se on varma, joo, noista ei, paikoista. Joo, ei kyllä jospan kannata sille miehelle no tollaisia paikkoja enää hirveästi antaa, että kyllä se jossakin vaiheessa rupeaa sisäänkin menemään. Ja Tikkanen tavoittelee palloa sieltä, taistelee nyt tällä hetkellä Malkamäen kanssa, sitten tulee Taurama pistää lähes Sokkona toiselle puolelle, tavoitellen Holopaista, mutta niin vaan jospa pääsee tuossa tilanteessa katkeen. Puustisen kova veto, se kilpistyy puolustaja Malkamäkeen. Puustinen tuo sieltä ja hyvin. No, sieltä lähti Eroselta todella näpäkkä veto heti ranteella, heti kun paikkaa tulee ja toista, mutta sitten siellä on kapteeni Kuusela kyllä väkivahvasti edessä. Ja onko nyt sitten pelikatkon paikka ajassa 14-15, kun tilanne on tasan 1-1. Ja siellä on 14-16. Kuka lie maalin tekijä? Könönen oli, kuten Henri Myllymäki tässä arvioi, tuo maalin tekijä. Ja se oli tällä hetkellä Könösen tämän kauden neljäs maali jo ja kolmas peli menossa. Kyllä, siinä urheilutalolla tietysti on hiljaista tällä hetkellä, 14 ja 15 minuuttia tulee peliaikaa, mutta tämä on haasteellista salibändi tänä päivänä liigatasolla. Nuorekas Jospa on pistänyt hallitsevan mestarin SPV:n ahtaalle, ja sehän tekee nimenomaan tästä pelistä todella hedelmällisen, kuinka jaksaa Jospa tässä vauhdissa ja kuinka pitkälle Keskisipilän taidokas syöttö tuonne maalille Hankkiolle, mutta Hankkiolla sitten pallon menetys. Väänänen pyörii, pudottaa sitten lautaselle tuonne puolustukseen alas. Reijonen. Väänänen takaisin Reijoselle, joka lähtee voimakkaaseen nousuun. Riittääkö jalat tuossa vaiheessa, mutta Jarno ihme puuttuu peliin ja nopea aukaisu. Ja sieltä sitten tulee nuori
Kuurekoski, Huurekorpi maalivahti sitten esiin juuri ratkaisella hetkellä, kun on pistettävä palloa pussiin ja näin. Edelleen Jospa. Kaksi maalia, SPV 1. Siinä oli äskeisessä tilanteessa taas hyvä esimerkki Ihmeen Jarno valtavasta heittokädestä, että kyllä lähti pallo taas miljoonaa kohti vastustajan päätä ja sieltä melkein maalikin iskettiin. Ja ne on todella nopeita avauksia sieltä sitten Könönen jälleen kärhäkkänä laukaisee, mutta hivenen menee oikealta ohi. Hakonen pudottaa Kivilehdolle. Kivilehto vaihtaa puolta. Kohonen, Koski. Ja nyt pääsee sitten puolestaan hyökkäämään Könönen. Könönen pistää aivan summittaisen tuonne. Olettiin, että Tikkanen oli jo maalin sulla, mutta ei vain. SPV tuosta tilanteesta ja nyt sitten pilli soi. Ja katsotaan vielä tässä tuo tilanne hidastettuna. Malkamäki pistää Holopaiselle. Kuusela pistää pystyyn tavoitelleen Kivirantaa. Kuusela tulee Kivirannan avuksi ja siellä miestä sitten kaatuu. Laitaan vastaan ilmeisesti hivenen sääntöjen vastaisesti. Menee ja tiedä sitten, mutta joka tapauksessa Jospan avauslyö, niin johdosta käydään välillä sitten SPV-puolustusalueella. Holopainen käyttää Ihmeen kautta tuota ja sitten Taurama pudottaa Malkamäelle. Malkamäki kiertelee ja pistää Holopaiselle. Holopainen Kuusela. Vajaa 3 minuuttia. Itse asiassa korjaan 2,5 minuuttia on enää ensimmäistä erää jäljellä ja Jospa johtaa ansaitusti ainakin maalien perusteella 2-1. Tätä ottelua ja sitten Väänänen puskalla jopa avopaikka tulossa ja etunurkasta ylittää, mutta Jarno Ihme ja nopea avaus. Hankkio pyörittelee, katselee kenelle antaa liian pitkään ja niin pääsee Jospa katkoon tuossa tilanteessa. 17.44 pelattu ensimmäistä erää. Jospa Joensuusta johtaa 2-1. Vielä on siis 2:16 aikaa tehdä jomman kumman joukkueen maali, mutta tämä laukaus sitten menee loppujen lopuksi Jospa-puolustuksen kautta yli. Ja näin SPV vaihtaa sitten ykkösnyrkinsä kentälle ja mitä ilmeisemmin sieltä sitten on tulossa Jospan kakkoskentällinen Eronen, Tikkanen, Könönen puolustuksessa, Puustinen ja Kejonen. Lieko sitten hivenen muutettu tässä ottelun tuoksinassa. Tikkanen ahdistelee todella näyttävästi ulottuvana pelaajana Kohosen kiemuroita tuolla nurkassa. Ja nyt sitten Koski saa tuon palon, pistää sen Hakoselle. Hakonen vaihtaa puolta toiselle pakkiparille Kivilehdolle. Kivilehto löytää Kosken tuossa keskellä ja nyt tässä vaiheessa sitten mailaa lyönnistä ilmeisesti. Vapaa lyönti SPV:lle. Koski pistää sitten surutta palloa välittömästi, kun paikka tulee. Ja Ihminen yli. Kivilehtonta loistava kaha. Ja sieltä se nyt tuli se Mikko Kohosen maali. Aika tärkeän paikkaan erään loppuun. 18-23 ja tilanne tasan 2-2. Joo, siinä adrenaliini nousee ainakin ihan tappiin siinä, että mukava se on. Ja varsinkin tällaisessa tilanteessa, kun SPV oli maalin tappiolla ja ensimmäinen erä alkaa pikkuhiljaa hiipua. Sitä vajaa 1,5 minuuttia jäljellä. Väänänen, Malkamäki, Taurama, Malkamäki sinne pallon nappaa ja Malkamäellä vielä paikka ja onko sisään? Olihan siinä paikka ja se oli todella Tuukka Kiviranta jo siellä taiteeli kuin trapetsilla ja rekissä konsonaan. Käy siinä rehdisti sitten Jesse Huurekorpin kanssa moikkaamassa tuon tilanteen päätteeksi, että ihan inhimillinen tilannehän tuoli, mutta siinä jälleen olihan paikka. Siinä jälleen pakilta tällä
tällä kertaa Malkamäen Miikalta loistava vastaantulo ja siitä sitten hyvä hyökkäys ja ei kaukana ollut, ettei verkko taas heilunut. Ja Jiri Tikkanen pistää palloa sitten alemmas Puustiselle. Puustinen löytää edelleen Tikkasen ja sieltä sitten Könönen. Könönen kiertää, katselee kenelle antaa, pudottaa alas Kijoselle. Malkamäki. Toiselta puolelta löytyy sitten Holopainen. Ja Holopainen ihan oikein rauhoittaja. Samalla vaihdetaan sitten SPV ja miksei myös Jospan toimesta kentällisiä tälle viimeiselle puolelle minuutille, mitä on tätä ensimmäistä erää jäljellä. Kivilehto lähtee hupeaan nousuun. Ei saa syötettyä siellä. Ei maalin sulla ole ketään sinipaitaa avopaikassa. Kivilehto noista paikoista aika usein myös sitten myöskin ampuu. Koski. Kivilehto. Sitten Kohonen välillä maalin takana. Hulmi. Kohonen. Hulmi ei toivotulla tavalla saa tuohon tilanteeseen, mutta nyt olisi Hakosen paikka laukoa, mutta ei löydy. Sitten tilaa. Ja sieltä tulee ja räväkkä veto ja Hulmilta hivenen ohi. Ja näin ensimmäinen erä on paketissa. Tilanne tasan 2-2. Henri Myllymäki, minkälaiset ajatukset se kokonaisuudessaan tästä ensimmäisestä erästä? Vaihetta on hyviä. Ja näin, tervetuloa toinen. Erä alkaa tasatilanteesta 2-2 ja kerrottakoon nuo maalivahtien torjunnat ensimmäisessä erässä. SPV-maalilla Jarno Ihme 9 kertaa ja sitten Jesse Hurrekorpi Jospan maalilla 14 kertaa. Mitä uskot, Henri Myllymäki, että mitä tuolla erityisesti nyt erätauolla on teroitettu SPV-pelin suhteen? No ainakin heti alkuun näkee, että pikkusia taktisia muutoksia on tehty. Että tämä meidän kakkoskenttä on siirrytty pelaamaan vastustajan ykköskenttää vastaan. Että siinä on ainakin pikkuinen taktinen muutos ja varmasti palloa pitää ainakin saada liikkeelle ja uhkoja liikkeelle. Sitä on varmasti terotettu. Ja näin Puska vie palloa sitten Lautasella. Lautanen lähtee heti. Siellä oli myös ohjauspaikalla Hallikainen, mutta Hivenen meni tuo ohjaus sitten loppujen lopuksi ohi Ihmeen maalin. Karjala Härkönen pistää ja löytää toiselta puolelta Keskisipilä taistelee, sieltä sitten löytyy Hankkio pudottaa alas Karjalalle. Tästä lähdetään hakemaan parempia asemia. Mäkelä välillisesti menettää Reijoselle tämän pallon, sitten lähtee Puustinen nousuun. Ja Puustinen pallon kerran käyttää sitä välillä Tikkasella. Keijonen, jälleen Tikkanen pudottaa Puustiselle. Ja Puustinen hakee tuolta kärjestä Könöstä, mutta niin vaan tulee SPV:n paikka ja Mikko Kohosella avopaikka, mutta tänään on se päivä, ettei meinaa millään mennä sisälle, mutta tärkeä toinen maali toki tuohon ensimmäisen erän loppuun Mikko Kohoselta. Joo, toistaiseksi ruuti on melko kuivaa vielä Mikolla, mutta kyllä Mikko varmaan itse tsemppaa siihen malliin, että tulee vielä iskemään tänään. Reijonen pistää tuonne Matikaista tavoitellen tuota, mutta näin sitten Otroselta loistava katko. Aapeliin Aaponen oli laukaisijana. Ja pallo sitten ylipääty rajan. Holopainen. Malkamäki. Taurama menettää siinä Puskalle tuon pallon, mutta käy sitten blokkaamassa ja on osallisena siinä, että pallo säilyy, kun säiliikin SPV:n hallinnassa ja sieltä Kiviranta meneekö itse maalille, mutta tässä vaiheessa sitten ei tilanteesta rangaistuksia, vaan peli saa jatkua. Reijonen
Reijosella pallo tällä hetkellä ei pääse kunnolla pistämään palloa, mutta sen verran siinä myös kontrasi Kiviranta, että ei toivotulla tavalla Jospa pääse tuossa tilanteessa hyökkäämään ja sitten Väänänen välillä huilaamaan. Hyvin Keski-Sipilä hoitaa tuon tilanteen, hoitaa Könösen pois pelistä ja sieltä sitten hankki antaa aivan summittain sitten. Ja pallo on joutua sitten suoraan Jospan käsittelyyn, mutta sieltä sitten Karjala hoitaa väkevänä puolustajana pallon hallitusti sitten SPV:n hallintaan. Keski-Sipilälle sitten toiseen. Karjala. Ja Mäkelä on kärkkymässä tuolla Jospan maalin suulta. Hankkio kiertää hienosti ja löytää sieltä Keski-Sipilä laukaus, mutta niin vaan menee sen verran suoraan Kuudekorven syliin, että tilanteesta ei sitten sen pahempaa, mutta nopeasti siellä sitten tavoiteltiin Tatu Könöstä tuolla avausheitolla. Keski-Sipilä puolustaa mallikkaasti Tikkasen laukauksen ja näin pallo yli laidan. 3.45 pelattu toista erää, tilanne tasan 2-2. Ensimmäistä erää oli pelattu minuutti 10 sekuntia, kun Tatu Eronen vei Jospan 1-0 johtoon. Sitten ylivoimalla SPV tasoitti ajassa 9.38 maalintekijänä Janne Hulmi. Sitten 14.16 Jospa johtoon maalintekijänä Tatu Könönen. Ja 2-2 sitten SPV tasoitus tuossa avaus erään loppuvaiheessa, kun erä oli pelattu 8.22 maalin tekijänä Mikko Kohonen. Ja pallon tavoittelutilanne siinä. Sisäänlyönti SPV:ltä ja Hulmi ja Koski. Siinä sitten SPV-värin Hulmi. Hulmelta huolimaton siirto. Väänänen taistelee tuolla aivan kulmassa, Lautanen tulee siihen apuun, mutta niin vain Kohonen siellä taiteilee tavalla tai toisella pallon pelattavaksi ja Hulmikin pääsee vielä avopaikasta vetämään, mutta ennen sitä on tullut rike, näin peli katko. Ja Jospa lähtee hyökkäykseen, Väisänen tuo ja löytää tuolta Kämäräisen, nuoren Kämäräinen vasta 18-vuotias ainakin. Sami Sorjonen, valmentaja, sanoi, että tuolle miehelle pitää antaa pelitilaa. Ja sitten tulee Kivirannan läpiajo ja noista paikoista ei. Tuukka Kiviranta edehdy, kun toista erää on sitten pelattu 4-40. Menee tässä ottelusta ensimmäistä kertaa SPV-johtoon ja maalintekijänä Tuukka Kiviranta. 3-2 SPV tässä ottelussa ensimmäistä kertaa johtoon. Se oli muuten Tuukka Kivirannan kauden ensimmäinen avausmaali. Ihan hyvään paikkaan. Väänänen Hallikaisella käyttää välillä ja sitten Väänänen taiteilee sieltä ja löytää toiselta puolelta sitten Hallikainen. Ja nyt on Väänäsellä petekopaikka ja tilanne tasan 3-3. Tätä on salibändin parhaimmillaan. Aika helposti tulemaan loppujen lopuksi Jospan puska tuohon maalinurkille ja siitä hyvä syöttö Väänäselle, joka aika kylmästi viimeisteli hänkin siitä tolpan kautta. Mutta kaikki me lasketaan ja 6 maalia on nähty ja tasainen koitos, kuten Henri Myllymäki tässä ottelun alussa kertoi, että mihinkään otteluun, yhteenkään otteluun. Tällä liigatasolla ei ole varaa lähteä takki auki. Nyt SPV:llä mahdollisuus, mutta Tikkanen katkaisee tuon, löytää sitten Erosen. Ja siellä Puustinen välillä katkoon, Keijonen tavoitteli toiselta puolesta Könöstä, mutta Hakonen loistavasti sitten ensin katkoon ja sitten näyttävä nousu ja siitä sitten 2 minuutin jäähyrangaistus.
mailaan painaminen nähdäkseni oli tuo tilanne, ja Tatu Könösellä tuossa tilanteessa ilmeisesti ei muuta mahdollisuutta ollut. No ei ollut kyllä, että Hakoselta loistava katko omassa päässä ja räjähtävällä nopeudella lähti siitä kohti maalia, että olisi saattanut kyllä verkon pölistä, jos ei Könönen olisi maillaan siihen huitassut, että ihan aiheesta tuli kyllä rangaistuslaukaus. Ja onko näin, että siitä sitten vielä totta kai kun maalintekotilanne, niin rangaistuslaukaus ja kukapa sillä muu voisi tässä vaiheessa olla kuin STV:n pistepörssin tämän hetken ykkönen Juha Kivilehto oman paikan edessä. Katsotaan kuinka tämä tilanne hoituu. Näin, tällä kertaa 3-3 tilanteessa jatketaan. Rangaistuslaukaus, se ei aina niin helppo olekaan kuin miltä se näyttää. Joo, ei se kyllä ole, että siinä on kova paine, varsinkin kotisalissa vielä, niin siinä on hyvää ujutusta yritti, että hyvin oli mukana. Ja sitten SPV vapaa lyönnillä lähdetään ylivoimaa, siis seuraavat kaksi pelillistä minuuttia SPV:llä tasatilanteessa 3-3 mennään. Molemmat joukkueet kyenneet tässä toisessa erässä ensimmäisen 5,5 minuutin aikana maalin tekoon. Sieltä löytyy sitten Kohosen loistavalla syötöllä sitten Kivilehto. Malkamäki, Kivilehto jälleen. Kohonen tarjoili loistavan syötön tuota maalin takaa Kivilehdolta, mutta tällä kertaa sitten Jospan puolustus selviää tuosta tilanteesta. Hulmi hankkio uudelleen, käyttää välillä Kivilehdolla. Hankalasti meni Hulmille jalkoihin tuo syöttö. Vakuuttavaa ylivoimaa tässä vaiheessa, kunnes sitten Ahponen pääsee tuohon tilanteeseen väliin ja pallo yli laidan. Koski. Hulmi. Hulmi ei lähtenyt laukomaan, vaan antoi Koskelle siinä vielä syötön. Nyt sitten Kohonen välissä ja Hulmi. Hulmi olisi tuossa laukaisia paikalla ja sieltä lähtee sitten, mutta vahvasti siinä sitten puolustuksessa Juho Väisänen peittää tuon laukaisun. Kohosen laukaisu menee ja sitten sieltä tulee kyllä melkoisella voimalla myös takapuolta Ahposen toimesta, mutta niin vain pallo pysyy loppujen lopuksi SPV:llä. Hankkio, Hulmi, Koski, Hulmi, pian pitäisi jo laukua. 40 sekuntia on enää jäljellä tuota SPV:n ylivoimaa, mutta loistavasti Jospa Joensuusta pelaa tuon alivoiman tällä hetkeltä ja laukaus tulee ja lautaseen se kilpistyy siinä. Puolustaja Hankkio ja Kivilehto vähän rauhoittaa siinä ja pudottaa Hankkiolle alaspäin maalin suulla. Ei tällä hetkellä ole, mutta kun Kohonen kärkkyy ja menee nyt tällä hetkellä rohkeasti tuonne maalin suulle. Mutta ahdas on tila tällä hetkellä, kun 11 sekuntia on enää paikka vanhanaikaista. Kohonen siinä yritti tarjolla tuohon tilanteeseen. Hulmilla paikka vetää, laukaus epäonnistuu täysin. Väänänen ei pääse toivotulla tavalla purkuun ja näin sitten edelleen aloitus pysyy SPV:llä. Ja nyt pallokulmaan Lautanen. Lautanen pudottaa toiselle puolelle Puustiselle. Puustinen pistää Könöselle nopeaa pistosyöttöä sieltä, mutta Könönen loppujen lopuksi alivoimalla taistelee miehen lailla ja sitten Malkamäeltä katkee jo peliväline siinä välissä ja niin alivoimalla tulee tärkeä maali SP Jospalle tässä vaiheessa 4-3. Harmittava mailan katkeaminen Malkamäen Miika ottelussa ja kuten arvioitiin ennen ottelua, niin odoteltiin nimenomaan kuitenkin tasaista vääntöähän tässä nuorekas Jospa nuorilla jaloilla, nopeilla jaloilla ja sinnikkäästi taistelee ja nimenomaan on tehnyt tästä melkoisen pelin ja nyt on SPV jälleen haasteiden edessä. Kuusilla tuo mallikkaasti palloa tuonne ja sitten Kiviranta taistelee tuossa kulmauksessa, pudottaa Holopaiselle ja siinä jo vähän Tuukka Kivirantaa työnnetään selästäkin ja näin pilli soi nopea laukaus ja Holopainen. Anteeksi, Kuusela oli jo heti vetäjän paikalla ja näin tästä tilanteesta ei kuitenkaan
sen kummempaa. Vaihdetaan kentällisiä. Teppo Mäkelä tuo nyt tällä hetkellä kolmoskentällisen. Hieno laukaus Hankkio. Hankkio kurvaa tuo, mutta siellä sitten Jesse Uurekorpi on näppeineen välissä ja näin. Kun 9.21 on peliä pelattu, Jospan hallinnassa 4-3 siis maalien merkeissä mennään. On sitten pallollinen hallinta, tässä on tullut sitten ollut vaikka SPV:llä, mutta maalit ratkaisee. Siellä oli sitten nimenomaan Aaponen siivuamassa tuota omaa maalin edustaa, kun Karjala sinne laukoi. Ja Väänänen ja katselee sitten syvemmältä, löytyisikö Puska sieltä, ja Puska sen saa taiteltua ja laidat nurin, mutta peli jatkuu. Kivilehto tavoitteli Hulmia, kuitenkin Reijosella pallo tällä hetkellä. Lautanen, Väänänen. Hyvin rauhallisesti lähtee nyt sitten Jospa rakentelemaan tätä omaa hyökkäystänsä. Kentälliset ovat luonnollisesti nyt tasalukuiset, eli 5-5 vastaan mennään. 10.31 on tällä hetkellä pelattu toista erää. Jospa Joensuusta johtaa sinnikkäästi 4-3. Taurama. Ja sieltä sitten Malkamäki lähtee nousuun ja aivan takatolpalla oli sitten Tuukka Kiviranta, mutta niin vain tuo tilanne meni sen sekunnin murto-osassa. Taurama taistelee, niin vaan Tikkanen nappaa tuon pallon, löytää Könösen ja Tikkasta tavoiteltiin uudelleen, Tikkanen edelleen. Ja tuleeko sieltä, laukaus tulee ja Eronen vie nyt tässä vaiheessa jo 5-3 Jospa johtoon, kun 10.57 on pelattu toista erää. Sen jälkeen pitäisi vielä maalia tehdä, mutta kuten salibändi sitä tarjoaa, muutamassa minuutissa tilanne voi muuttua miksi vain, mutta iloisesti, urheilullisesti, loistavasti on Jospa ennakkoluulottomasti lähtenyt tänne Pohjanmaan lakeuksille taistelemaan hallitsevaa Suomen mestaria, eli laukauksia tulee lisää Väänäseltä, mutta tällä kertaa Jarno Ihme torjuu tuon tilanteen. Väänänen jälleen katkaisee ja hallitsee tuota tilannetta tuolla ja katkee ja vie pallon sitten väkisellä tuonne SPV-hyökkäys päätyy. 11.28 pelattu toista erää. Jospa johtaa 5-3. Kohonen siellä pääsee sitten Hallikainen katkoon. Hulmi taistelee Hallikaisen kanssa, Kivilehto käy irtopallon noukkimassa, lähtee voimakkaaseen nousuun. Ja sieltä löytyy sitten, mutta sivuverkkoon menee Hakosen. Loistava laukaus. Edelleen lukemat säilyvät siis samalla. Könönen, paras pistemies sitten tuolta Jospan joukkuessa. Ja tälläkin Tatu Könönen jo maalia pari syöttöpistettä ainakin. Keijonen, sitten Puustinen, Keijonen, sieltä löytyy Tikkanen oikealta laidalta, Tikkasta siinä ilmeisesti vähän käsitellään vastoin sääntöjä ja näin. Mäkelä sillä taiteilee ja taistelee nimenomaan palloa SPV:lle. Malkamäki, Summittainen syöttö ja siellä sitten vastapalloon Jospalle 6. maali. Kaikki menee sisään. Reijonen maalin tekijänä. Ei ole kyllä peittopeli sellaista, mitä näissä peleissä vaaditaan, että ei tule kyllä ihmeen pojalle minkäänlaisia apuja. Että paljon on parannettavaa nyt. Ja tässä vaiheessa todettakoon, että SPV vaihtaa maalin sulle Julius Kivimäen. Ja Jarno Ihme sitten vaihto penkille. Hulmi, Kivilehto. Ja nyt Jospa on todella vahvasti tässä pelissä nyt tällä hetkellä mukana.
Hakonen. Kivilehto löytää poikittain Hulmi. Hulmi ei pääse laukaisuun. Ja pallo siitä sitten Jospan puolustuksen kautta yli. Ja Hulmi antamaan tuota sisälyöntiä Hakonen. Ja Hakonen Hulmille. Hulmi pyörittelee, olisiko jopa laukaisupaikka, löytää Kosken. Kosken kiertää ja siellä Hankkila, loistava paikka, mutta niin vain. Nuori Jesse Huurekorpi vetää tuossa tilanteessa pidemmän korren. Hulmi ja siellä sitten Jospalta puolustus siivoaa tuon tilanteen ja näin molemmat joukkueet vaihtavat samalla kentällisiä. Holopainen pistää Malkamäelle, Malkamäki sitten Mäkelälle, joka lähtee hyvään nousuun, vie pallon Väkisille tuonne. Mutta niin vain, siellä sitten vastassa on Mikko Hallikainen ja tämän jälkeen tulee sitten myös Holopaisille avopaikka, mutta toivotulla tavalla tuo laukaus ei lähde ja näin. Jesse Huurekorpi hoitelee tuon tilanteen. Reijonen, Lautanen, Väänänsellä välillä käyttää Hallikainen. Ja näin 14 peliminuutti toisessa erässä täyttyy. Ja kotiyleisön ja kotijoukkueen kannalta kyllä tilanne on jo todella tuskastuttava. 6-3 nimittäin, kyllähän tuosta Jospa lyönyt vauhtia pois tästä pelistä aivan selvästi. Ja mitä pidemmälle ja paremmin pallohallinta pysyy Jospalla, niin totta kai ote ja sekunteja kuluu, mutta tuskin tässä missään tapauksessa ei ole vielä ajanpelusta sitten tietoakaan. Ja näin Mäkelään siinä hivenen tönitään, mutta peli saa jatkua ja sitten pallo livahtaa laidan alta katsoman puolelle. Joo, kotijoukkueelta nyt pari hyvää pallollista vaihtoa tuolla kaverin hyökkäyspäässä. Siinä oli Hankkio Jarilla erittäin hyvä paikka iskee, että katsotaan, jos tässä seuraavassa vaiheessa jo iskisi. Että nyt pallolla, kun päästään pelaamaan ja kaveria väsytettyä, niin se varmasti tuottaa tulosta. Ja Hankkio nostettiinkin juuri tähän ykkösketjuun ja siinä sitten Mikko Kohonen saa hetki aikaa ottaa happea. Hulmi. Kivilehto. Kivilehto kaartelee, katselee, kenelle pystyisi antamaan tuossa tilanteessa, löytää sieltä Hakoselle. Hakonen ei he. Loistava veto, rohkeita ratkaisuja ja laukauksia kohti maalin suulle. Tällä kertaa kuitenkin vasemmalta yläkulmasta ohi ja sieltä tullaan sitten nämä punanutut sitten itärajan tuntumasta. Jospasta heitetään voimakkaasti, mutta tilanteesta ei sitten sen kummempaa. Eronen oli siinä äsken vahvasti nousussa. Kuusela taistelee. Eronen pääsee katkoon. Holopainen tulee SPV:ltä ja kuittaa tuo tilanteen. Sitten Tauramalle ja sitten paikka Kuuselalla, mutta näin vain pallo ohi Jospan maali. 15-15 pelattu toista erää ja 6-3, kuten olen tässä hokenut moneen kertaan, on tilanne tällä hetkellä. Nyt kentällä myös taistelu asun päällä myös Henri Urmas, joka... Joo, sinne ruvettiin lyömään nyt kaverille vähän painetta, että myrskykoirat on päästetty irti niin sanotusti, että katsotaan, että jos se rupeisi tuottamaan tulosta. Ja heti painetta saatiin, Jospan päätyy. Ahola kumppaneineen kävisi Urmaksen ohella tuossa kentällä ja näin. Ja sieltä lähtee puska nousuun, löytää toisella puolella Väänäsen. Väänänen lähtee laukomaan, vai tarkoittiko syyttöä sitten puskalle, mutta vaikeaan paikkaan se meni. Ja Kivimäki puuttuu peliin ja näin. Nähtiin tilanne, että se meni tolpasta. Yli laidan Keski-Sipilä, Härkönen. Härkönen pudottaa Karjalalle, joka alimpana miehenä tällä hetkellä. Mäkelä taiteilee hienosti vasemmalla ja Keski-Sipilältä välitön syöttöyritys Härköselle, mutta pallo ei tavoita Härkösestä. Näin Väänäsellä pallo Lautanen, sitten Reijonen, Lautanen ja sitten Väänänen jo näyttää, että anna mennä keskemmälle, mutta ottaa kuitenkin tilanteen hallintaansa ja rauhoittaa.
Kejonen. Ja näin pallo sitten SPV:n pelaajasta Hulmista yli laidan. Nyt pääsee Hakonen hyvään katkoon tuossa tilanteessa. Löytää Hulmin toiselta puolelta. Kohonen. Hakonen taistelee miehen lailla, mutta ei sitten kuitenkaan löydä sitten suuntaa pallolle kohti maalia. Ja näin Jospan sisäänlyönnillä jatketaan. Uhrautuvaa on kyllä Jospan puolustus tällä hetkellä, että ei siellä paljon keskellä ole tällä hetkellä tilaa. Että hyvin uhrautuvaa on. Kolme viimeistä peliminuuttia lähtee käyntiin toisesta erästä. Ja kolmen maalin ero Jospan suille, mutta tuossa tilanteessa ei SPV:n pelaajaa vapaassa kulmassa ole. Hulmi. Hulmi pistelee aivan summittain ja tiesi kyllä missä Koski on, mutta pallo ei koskaan Koskea tavoita. Ja näin sitten ajassa 17-15 pelikatko. Ja Jospa johtaa 6-3 ja ansaitusti toki ilman muuta. Ja näin tilanne jatkuu sitten SPV sisälyönnillä siellä. Sitten pallo maalissa ja jukavas muu kuin Jyrki Holopainen. Tuo ikiliikkuja kalastaja, rohkea sellainen perhokalastaja on nyt kalastelemassa maalia SPV:lle tärkeään paikkaan. Kapteeni. Ja kuten Henri tuossa kertoi, niin uurastus aina palkitaan ja välittömästi sieltä sitten löytyy, kun Purmas tulee kentälle ja pistää pallon pömpeliin. Tämähän tuo väriä tähän otteluun. Ennakkoluulottomasti Henri Urmas, jota ei ole paljon kentällä näkynyt, mutta näköjään kun näkyy, niin aina tapahtuu. 17.32. Syöttäjäksi merkitään Juha Kivilehto. Eli kolmanteen erään lähdettäessä kyllä saadaan sellainen kattaus tuohon kolmanteen erään, että pois alta. 6-3 parhaimmillaan Jospa johti, mutta niin, ja kuten tiedetään salibändin, jos mikä on sellainen laji, että muutaman minuutin sisällä, minuutissakin voi tapahtua paljon. Könönen, Kivilehto ahdistelee ja yhdellä kädellä taitavasti Könönen vie pallon päätyyn saakka ja sitten Kivilehto isona miehenä, riskinä miehenä pistää Könöstä hivenen tuohon laitaa vastaan, mutta tilanteesta ei nyt sen kummosempaa, peli poikki ja Jospa vapaa lyönnillä jatketaan. 18-17 on tällä hetkellä tilanne, kun siinä kuvissa piipahti sitten ottelun toinen tuomareista, Toni Pekkinen. Tilanne hyvin sekä Pekkisen että Markku Heikkisen hanskassa tämä ottelu. Ja Lautanen ja sitten soi pilli. Pelikatko, pallo viedään tuonne SPV:n puolustuksen. Puolustus päätyy, Väänänen, Reijonen, Hakonen loistavasti katkossa. Sitten tulee paikka Puskalle, seinäkyläissyntyjille Perttu Puskalle, joukkueen kapteenille, joka vähän pistää kylmää urheilutalon kotiyleisölle. Ja äskeinen maalintekijä Holopainen taiteilemassa pudottaa sitten Malkamäelle. Vielä reipas minuutti toista erää jäljellä. Malkamäki löytää sieltä Kivirannan. Holopainen. Taurama pistää Malkamäelle ja hänellä hyvä veto, hyvä ratkaisu, mutta hivenen vasemmalta yli. 19.07 pelattu toista erää ja tilanne Jospalle. Sitkiästi johto nyt kavennut toki tuosta 6-3 6-5 ja siellä pallo pomppii ja paikalla totta kai Tuukka Kiviranta, mutta tällä kertaa palloon ei hänen kannaltaan toivottua otetta. Kiviranta taistelee edelleen ja siinä sitten tarjoillaan kunnolla takapuolta Eroselle ja näin Eronen nostaa Puustinen tuo palloa tuonne Jospan puolustuksia. Nyt on Kivirannalla paikkaa yrittää vielä siellä Kuusilalle tarjoilla ja nyt sitten tulee jotakin ja nyt sitten Kejoseltakin palaa hivenen käämit. Kovaa peliähän tämä on, mutta kuitenkin tuomareiden hallinnassa.
tunteita saa hivenen näyttää, kunhan kaikki menee sääntöjen edellyttämällä tavalla. Kiviranta hivenen siinä huulia pidelleen vaihtoon, tilanne jatkuu. Tilanteesta ei sen kummempaa. Väänänen. Sieltä löytyy sitten Hallikainen tuota maalin takaa ja siellä on sitten Reijonen ja maalin paikka. Mutta näinksi maalin johtanutta syöttöä. Sitten maalit mieheen Mikko Kohonen, Tuukka Kiviranta, Jyrki Holopainen ja Henri Urmas sekä vielä syöttäjinä Sami Koski ja Ville Kuusela. Tässä kahden ensimmäisen erän tehomiehet tässä ottelussa ja todellakin mielenkiintoisissa merkeissä lähdetään sitten tähän kolmanteen erään. No niin, Henri, minkälaista kolmatta erää odotat? No kyllä mä odotan vauhtia ainakin tuota kotijoukkoilta ja tuota pallollista pelaamista paremmaksi, mitä se on kaksi erää ollut. Että se kun hallitaan, niin paikat syntyy varmasti, mistä sitten iskee. Ja näin taistelu on jo täydessä käynnissä ensimmäiset sekunnit pelissä ja Janne Hulmi oli jo vetää tuonne kohti Josman maalia kuitenkin sen verran maltaa, että pudottaa Kivilehdolle, joka sitten käyttää kertaalleen palloa myös tuolla Hakoselta ja sitten sieltä maalin edustalta Kohonen tavoitteli Hulmia, mutta niin Huurekorpi ehti näppeineen väliin ja näin. Ja näin Malkamäki, Holopainen Tauramalle, Taurama takaisin Malkamäelle. Ja siellä Kuusela pistää palloa eteenpäin ja kulmassa vääntää sitten Kiviranta. Malkamäki hienosti, taiteellisesti, rauhallisesti, kylmän viileästi poikkikentän Holopaiselle. Kuuselalla paikka ja siellä sitten Huurekorpi joutuu torjuntoihin ja pallo hänen torjunnastaan sitten yli laidan, minuutti 7 sekuntia pelattu. Ovella kokeilu Kuuselan Villeltä tuosta laittaa etukulmasta sisään. Et siinä oli Holopaisen Jyrki tekemässä maali eteen juoksua ja moni odotti syöttöä, mutta hyvä veto tuli. Ja nyt Ahola kentällä taiteilija löytää sieltä sitten myös Urmaksen, joka taistelee siellä sitten miehen lailla ja Ahola paikkaa, mutta ihan menee. Hivenen meni. Siinä oli nimenomaan Urmas äsken taiteilemassa, kynäilemässä tuolla Huurekorven maalin edustalla, mutta tällä kertaa hivenen veto ohi. Urmaksen Henri ennakkoluulottomasti hyökkäjän paikalla pelannut tänään. Että niin, hän on puolustaja. Kyllä, kyllä. Että tähän peliin on päässyt vähän rouhimaan tuonne ylöspäin, näyttää homma sujuva aika kivasti. No joo, ja tietää varmaan, mitä puolustajalta tuntuu. Kyllä, juuri näin. Se menee. Aivan loistavaa ottelua, Urmas. Pelaaja saat varmasti tässä peli aikaa sitten. Mennään jo kentät ohipäin. Kivilehto sitten ottaa palloa ja hän saa apuja sitten Urmakselta juuri oikeaan hetkeen. Keskisipilä ottaa pallon. Löytää Härkösen. Härkönen pistää ja palloa maalin suolla, sillä hankki on maalissa, pallo edelleen irralla, mutta niin vaan Lautanen sitten siivoaa ja rauhoittaa tuon tilanteen Jospan maalin suulla. Reijonen, Lautanen, puska yhdellä kädellä taiteelle ja sitten siihen pääsee Karjala ja sitten maalilta löytyy sitten hankki. Hankki jättää Härköselle ja siinä oli jo loistavaa taiteilun makua ja menikö vähän liian monimutkaiseksi, mutta joka tapauksessa nyt sitten aiheestakin pelikatko, kun alkaa jo maali lähteä kohti hallin kattoa. Hyvää tekemistä kotijoukkoilla tällä hetkellä, että nyt mennään eikä meinata, että pallo toimitetaan luukulle ja sieltä hakataan sisään varmasti jossain vaiheessa. Jospata kakkoskentällinen SPV:ltä ykköskentällinen Hulmi pistää Kohoselle tuonne maalin taakse. Kivilehto ja nyt pääsee sitten katkoon. Keijonen tuo väällä ja voimalla. Tiikkanen puuttuu peliin väliin. Ja sitten pääsee Hakonen nousemaan ja sieltä lähtee laukaus, mutta se epäonnistuu täydellisesti. Kivimäki puuttuu välillä torjuntoineen peliin. Hulmi
Kivilehto, nyt on tilaa mennä aina päätyy saakka ja sieltä poikittain Hakoselle Hakonen. Sieltä sitten Uudekorven maskin kautta pallo sitten yli päädyyn. Hieno puolenvaihto Kivilehdon Juhalta ja sinne oli Hakonen unohdettu ja pääsi hyvältä paikalta tinttaamaan, mutta Uudekorpi on pelannut hyvän pelin. Otti tärkein kopi. Ja tyylipisteitä noista torjunnoista ei saa ja jälleen Uudekorpi pitää Jospaa pelissä täydellisesti mukana. Sitten Väisänen oli päästä katkoon. Kuusela lähti vielä syöttämään, vaikka oli paikkoja vetää itsekin, mutta tällä kertaa sitten näin. Uudekorpi avasi tuossa nopeasti ja sieltä sitten. Jospa on tällä hetkellä kyllä hätää kärsimässä, että hyvää painetta laittaa Jospan pakeille tällä hetkellä kotijoukkoja. No salibändillisesti kyllä aikaa on vaikka kuinka paljon, nimittäin 3.41 vasta kolmatta erää pelattu, kun pelikatko tulee. Jospa sitkeästi kuitenkin johtaa 6-5. Ja Lautanen tuonne pallon taakse ja sieltä hän avaa tätä peliä. Reijonen pistää sitten Hallikaiselle pystyy, sitten Lautanen Lautasella paikkansa kilpistyy sitten Aholaan loistavaa kroppatorjuntaa ja Aholalla myös paikka vetää, ei emmi hetkiäkään, mutta niin vain Uudekorpi selviytyy tuosta tilanteesta polvitorjunnalla. Ja puskaa vaan tuon sisällyönnin. Puustinen avaus jää huolimattomasti tuohon omien jalkoihin. SPV kiittää tilanteesta, ottaa pallon hallintaan. Karjala keskisipilä löytää Hankkio. Hankkiolla paikka jopa vetää, ei lähde vetämään, sillä nimittäin niin rajusti sinä Kejonen peittää tuon vetolinja tällä hetkellä, että sinne ei ollut paikkaa. Mäkelä Hankkio menee röyhkeästi kohti maalille niin kuin pitää, mutta Uudekorpi puuttuu peliin, avaa Puustisen kautta. Puustinen vaihtaa puolta. Kejoselta epäonnistunut suoritus tuossa vaiheessa ja näin pallo SPV:ltä. Ja sieltä se tulee! Hankkion avausmaali SPV-väreissä ja tärkeään paikkaan 6-6. Joo, tätä se ounasteli toi pallollinen pelaaminen tuossa jo pitkä aikaa, että hyvä drive. Ja näin Hakonen pistää tuonne Hulmille. Hulmi tavoitteli syötöllään kohosta, mutta siinä sitten sopivasti kyllä Juho Väisänen Jospan väreissä oli ja hoiteli tuon katkon mallikkaasti SPV:n sisällyönnin jälkeen sitten jälleen pallonhallinta SPV:ltä. Kivilehdolta todella huolimaton syöttö suoraan Matikaisen lapaan, mutta tilanteesta ainakin SPV:n väreissä selvittiin pelkällä säikähdyksellä. Hulmi katkoon. Ja nyt sieltä löytyy sitten loistava kuvion päätteeksi Sami Koski, joka niin ikään tekee tämän kauden ensimmäisen maalinsa. Sami Koski ajassa 5.35 ja Mikko Kohonen tuohon varmasti merkitään syöttäjäksi. Maaleja tehdään. Taurama pistää Malkamäelle, Malkamäki jatkaa sitten Holopaiselle ja Holopainen pitää ihailtavalla tavalla tuota palloa ja lähtee sopivalla hetkellä sitten melkoiseen spurttiin ja vie pallon sitten tuonne Jospan kulmaukseen, jossa sitten taisteluparina sitten Kiviranta ja Kuusela taistelemassa näin vaan sitten Jospa selviää tuossa tilanteessa. Lautanen, Väänänen, Lautanen. Ja Reijonen lähtee voimakkaaseen nousuun ja Lautanen löytää Väänäsen tuolta toiselta puolta. Puska oli heti pääsemässä tuolta etutulpalta, mutta onneksi me SPV-väleissä katsottuna tätä ottelua. Julius Kivimäki selviää tuosta. Kiviranta saa syötön, vaikean syötön. Saa sen loistavasti otettua haltuunsa sitten. Puska käy nappaamassa ja sitten sinä Hakonen antaa oikein
kun asiaan kuuluu, ja onneksi SPV-väreissä näin voidaan sanoa, Kivimäki oli hereillä maalin suulla. Loistava torjunta. Joo, taisi olla ainut, joka oli hereillä siinä, että ei paljon kenttäpelaajista tullut apua. Pääsi todella vapaasti vetämään. Ja nyt ollaan jo toisessa päässä, ja Ahola oli jo vetää palloa reppuun, mutta siellä vain Uudekorpi pelaa loistavaa ottelua. Akonen pudottaa Kivilehdolle. Ja Urmaskin näyttelee jo tuolla aivan vapaana oikealla laidalla, että tänne palloja niin heti paukkuu. Ja nyt tulee, ja sieltähän se tuli, ja sitten oli vielä Aholalla paikka, mutta sutti sen verran ohi, ettei pallo on saatu kunnollista kyytiä kohti. Jospa maalia, ja nyt ollaan jo toisessa päässä. Könönen, aivan avopaikka. Julius Kivimäki tuossa vetää pidemmän korren. Nyt on pitkä vaihto kyllä molemmilla kentällisillä alla, ja joten joukkueet tässä vaiheessa vaihtoon, kun kolmatta erää on pelattu 7.48. Joo, Kivimäelle ei varmaan mikään helppo paikka tulla kesken peli luukulle, mutta on kyllä todella varmuudella ottanut tällä hetkellä palloja kiinni, että hyvin poika pelaa. 23-vuotias Kivimäki tuli toisessa erässä paikkaamaan Jarno Ihme, että hän halusi itse pois tuolta maalin suulla. Se oli Jospa, teki nopeasti kolme maalia ja siirtyi 6-3 johtoon, ja tällöin Ihme laskeskeli, että nyt vaihdetaan veskaria. Ja Kivimäki on tuon paikan täyttänyt täydellisesti tuossa kolmannessa toisessa erässä. Hänelle myös tilastoille merkittiin kolme torjuntaa. 8-0-9 ja Hakonen sisään lyöntillä Kivilehto. Hakonen katselee, lähtee nopeaan nousuun juuri hänelle tyypillisille vahvuuksineen. Saa taisteltua siinä pallon, koska puskaa jalasta pallo sitten yli laidan. Puska karvaa todella korkealla ja ahdistelee Kivilehtoa. Hän ilmeisesti nautiskelee näistä hetkistä. Hänen lähtee Kivilehto nousee, pistää hulmille. Koski. Puska saa, aina vaarallinen Puska, kapteeni vie ja tavoitteli sieltä Hallikaista, mutta Hallikaan ei aivan tuohon ehtinyt. Nyt Hakonen lähtee voimakkaaseen nousuun ja nousee todella voimakkaasti ja vetopaikka, ja mikä syöttö, yksillä suoritus Petri Hakoselta, joka päättyy Sami Kosken näyttävään maaliin. Tässä vielä hidastuksessa nähtiin, ja siellä Puska työntää vielä sitten maalintekijä vasten laitoja. Tuleeko sitä sitten seuraamuksia, se jää nähtäväksi, mutta olihan loistava Petri Hakosen ylösnousu. Kyllä, että ei. Salibändi on vauhdikas peli, ja peli ei missään tapauksessa ole millään tavalla ratkennut ja pelattu vielä. Sen tietää myös Eronen, jolla tällä hetkellä palloja ennakkoluulottomasti kokeilee, kuinka hereillä Julius Kivimäki tuolla SPV-maalissa on, ja hereillähän se siellä on. Holopainen pistää tavoitellen Kivirantaa, Kiviranta saa, ja kun saakin taistelun jälkeen, mutta sitten soi tuomari Markku Heikkisen pilli, ja näin vapaa lyönnillä jatketaan. Peli on kääntynyt kyllä kotijoukkueelle siinä vaiheessa, kun karvausta on ruvettu aktivoimaan, että on tuottanut tosi isoja vaikeuksia Jospalle. No mitä on sitten valmentajan tuossa toiselle näin jälkeen omillesi erityisesti painottanut? Kyllä ehdottomasti tuo pallollinen pelaaminen, ja näköjään karvauskin toimi, niin ilman muuta iskee kiinni, kun paikka on. Ja Karjala löytää sitten Mäkelän hankkio siellä sitten tasoittavan 6-6 maalintekijä. Nyt pitää sinnikkäästi palloa, katselee kenelle antaa löytää, sieltä Mäkelän. Ja kulmassa pelataan erinähän, nyt Härkönen pääsee tuohon peliin, irtopallon korjaa sitten Juho Väisänen tuossa välissä, ja näin näköjään on tulossa sitten ilmeisesti pieni 2 minuutin istunto. Erik Härkönen, hivenen lamppu sumenee, kovassa paikassa 10.02. Ajassa 50
Ja estämisestä tuo jäähy tulee Erik Härköselle ja nyt Jospalla omaa etsikkoaikansa. Kejonen vielä voimallisesti, sieltä löytyy sitten Könönen. Tuo hanakka lauko ja Kejonen myös. Eronen nyt lähdetään alivoimalla nousuun. Kiviranta tavoitteli sieltä. Sitten Holopaista maalin suulta pakki, jolle tulee nyt kyllä tavattoman kiire, mutta juoksee suoraan sitten vaihtoon tässä tilanteessa. Puustinen taiteilee ja Mäkelä ahdistaa sen, kun voi Kejonen. Eronen. Kejonen. Reijonen. Kejosella pallo tällä hetkellä ei lähde vetämään, antaa sitten Eroselle ja vielä minuutti vajaa on tuota rangaistusta jäljellä ja siinä Kivilehto sitten menee selkä edellä. Vastustaja on Tikkanen. Oli mennä pallon taakse, mutta sitten Jospa vaihtaa ylivoimakentällisiltä. Jospalla SPV:llä kentällä tällä Hulmi, Holopainen, Karjala, Kiviranta. Lautanen, Puska, Väänänen, Puska. Ei löydy oikein ja sieltä löytyy Puska, sitten löytää Kivinen kainalon alta. Ja näin ylivoimamaali. Tilanne kaventuu pelillisesti todella herkullisesti. Tulinen laukaus. Voittaa Puustinen. Kejonen, Könönen taistelee siellä ja nyt myös sitten Hulmia pallo ilmeisesti peli kelvottomaksi tässä vaiheessa ja se poistetaan sitten kaukalosta ja uutta palloa kehiin. Huomenna myös seurataan nettitriimauksena, kun SPV saa jälleen itärajan tuntumasta vastustajan Lappeenrannan NST ja lähetys alkaa kello 17. Puustinen vetää suoraan tällä kertaa Julius Kivimäen syliin ja sen käy siivoamassa sitten Petri Hakonen, joka lähtee nousujen löytää sieltä sitten Samuel Koski ja nyt on Kohosella paikka, ei emmi hetkeäkään, mutta näin vaan. Jospa maalilla Huurekorpi selviää tuosta tilanteesta ja sitten vaihdetaan molemmin joukkueen kentällisiä. Taurama toiselta pöydältä Kuusela tavoittelee Kivirantaa. Kiviranta sitten pistää jo vähän jalallakin ja nyt tässä vaiheessa katsotaan, että ehkä liiallinen fyysisesti Kiviranta tuon tilanteen veti läpi. Väänänen. Taurama ahdistelemassa, kuten myöhemmin Kivimäki ja sitten Malkamäki antaa oikein isän kädestä Puskalle ja Puska lentää nurin, mutta välittömästi ollaan sitten toisella puolella Holopainen. Holopainen tavoitteli Tauramaa tuosta maalin suulla. Malkamäki välittömästi syöttö kulmaan Tauramalle. Malkamäki, Holopainen, Taurama. Ei päässyt Tarama katkoon tuohon tilanteessa ja Väänänen ottaa palo haltuun ja pääsee etäisyydelle, mutta Puska ei tuossa yhden käden suorituksessaan onnistunut tällä kertaa, mutta vaarallinen paikka siitäkin kehkeytyy Jospalle ja maalin ero, kun 13-20 pelattu juuri tällä hetkellä kolmatta eroa. SPV johtaa nyt tästä tapahtumarikasta ottelua yhdellä maalilla 8-7. Ja Härkönen nyt on todella rajusti taistelemassa hänen kanssaan siellä Juho Väisänen. SPV sisällönnillä jatketaan ja sitten Erik Härkönen, jolta hetki sitten hivenen lamppupi meni, otti
kahden minuutin jäähyrangaistukseen vienyt SPV:n 9-7 johtoon, kun kolmatta erää on pelattu 13-38. Hieno syö. SPV siirtyi johtoon 9-7 ja on todella lähellä nyt sitten, myöskin kun vilaistaan välillä myös tuota ottelukelloa, tämän kauden ensimmäisessä kotivoitossa. Tikkanen. Ja nyt Tikkaselta eväät loppui tuossa tilanteessa, mutta apua löytyy välittömästi Puustisesta. Könönen, Könösellä paikka jopa pistää itse, mutta ei pääse laukaisupaikkaan. Kivilehto pistää palloa sitten tuonne keskialueelle ja nyt ollaan jo sitten SPV:n päädyssä ja Hakosesta ilmeisesti pallo yli laidan ja näin Jospan sisällöön niillä jatketaan. Ja ykkösnyrkki tulee tällä hetkellä Jospalta kentälle. Hallikainen, Väänänen, Puska, puolustus, Reijonen, Lautanen. Ja pallo sitten Väänäsestä. Yli laida ja näin SPV:llä sitten sisään lyönti. Taurama. Taurama vaihtaa Holopaiselle. Holopainen löytää sieltä Kivirannan. Holopainen vaihtaa puolelta ja nyt sitten Malkamäki lähtee vielä syöttämään tuossa tilanteessa. Taurama tulee siunnotulla tavalla SPV-väreissä juuri oikeaan aikaan, juuri oikeaan paikkaan. Aivan Sotko syö sieltä Kuusilaisen noukkiin. Saa takaisin. Pistää Kivirannalle. Nyt vaan maalin edustalla ei ole SPV:n pelaajia. Ja Holopanen rauhoittaa tässä vaiheessa, kun nyt juuri 5 minuuttia on vielä otteluaikaa jäljellä. SPV johtaessa siis 2 maalilla. Keski-Sipilä on hereillä. Tuossa tilanteessa Mäkelä tavoitteli hankkiota tuota maalin edustalta, mutta niin vain Jospan puolustus pisti tuon tilanteen poikki. Mäkelän lyönti sitten, laukaisu sitten reippaasti ohi maalin ja yli päädyn. Ja sieltä Jospa sitten käynnistelee omaa hyökkäyksestään. Erik Härkönen ottaa tyylikkäästi tuon hyökkäyksen vastaan. Keski-Sipilä rauhallisesti ja hän sitten epäonnistuu syötössä ja pallo yli laidan. Tikkanen, Puustinen, Tikkanen ja löytää sitten Keijonen vähän suurilla jaloilla, ei aivan elastisessa kunnossa, mutta Könönen olisi ollut, mutta Keski-Sipilä ottaa varmana pakkina tuon tilanteen haltuun ja lähtee nyt sitten nousuun, pudottaa kuitenkin alaspäin Mäkelälle, Mäkelä sitten jakelee Karjalalle ja näin sitten molemmat joukkueet vaihtaa samanaikaisesti. Aika rohkea syöttä, nimittäin Puska oli siellä aivan avopaikkaa päästä, että kyllä siinä Karjala tarjoili kyllä taaksepa aika rohkea syötä. Väänänen. Reijonen ei epäröi hetkiäkään, mutta tulee vaan niin sanottu pesäpallotermeen huti laukaus. Huti lyönti. Haakonen taistelee palloa ja löytää sitten sieltä Kohosen. Kohonen pudottaa Koskelle. Haakonen kiertää, katselee Hulmi, rauhoittaa tilanteet, Kivilehto, Sami Koski menettää pallon kuitenkin ratkaisevalla hetkellä Hallikaiselle ja näin painopiste siirtyy sitten SPV:n puolustukselle. No Kivilehto avaa kyllä ja nyt tavoitellaan sitten Kohosta, syöttö jää hivenen taakse, tilanne jatkuu edelleen. Siinä ei mitään tahallista ja siinä jälleen avopaikka parilla. Kohonen Koski tilanteesta ei kuitenkaan maalia, vaan tänään erinomaisesti Jospan maalissa pelannut Jesse Huurekorpi torjuu tuon tilanteen. Joo, todella hyvä torjunta, että Kosken Sami kun pääsee tuolta etäisyydeltä vetelemään, niin yleensä se verkossa on, mutta nyt veti pitemmän korea. Hyvä torjunta. Ja 3 viimeistä peliminuuttia. Siis käynnissä tällä hetkellä Puustinen nousee, löytyy Könönen. Könönen yritti Puustiselle takaisin, mutta ei
SPV pääsee katkoon tuossa tilanteessa. Eronen pistää summittain Puustiselle, mutta aika toivotaan syöttö tuo oli. Mutta nyt on sitten Könösellä paikka ja pallo aivan irtonaisena tuosta, kunnes sitten Taurama siivoaa tuon oman edustajan ja tavoittelee jopa loistavalla syötöllään Tuukka Kivirantaa, joka sitten istahtaa sitten tuonne jospa vaihtopenkille. Siinä oli vähän tiukkaa kaksintaistelua, mutta siellä vaan urheilullisesti sitten menneet ovat menneet ja tilanne kuitataan sitten moikkaamalla toista reilusti käsin ja näin. Tilanne on sitten siltä osin käsitelty. Peli on vielä kesken. 17.40 pelattu kolmatta erää. Toki SPV:n hallitsevan Suomen mestarin kahden maalin johto, mutta kuten tässä ottelussa ollaan nähty, on tässä kaikki draaman kaaret ollut esillä melkein tässä ottelussa. Kolmen maalin ero ei ole salibändissä mikään ja tuota eroa ei ole kuin kaksi maalia tällä hetkellä, mutta kylläkin hallitsevan Suomen mestarille, Seinän peliveljelle, jospa on otellut ja pelannut tänään kyllä loistelijaan ottelun ja jo tälläkin hetkellä sitten on tilanne se, että jospa pelaa sitten ilman maalivahtia jo tässä vaiheessa ja no näin mennään, sieltä se sitten tulee, komea maali, maalin tekijä Mikko Hallikainen ja enää yksi maali eroa. 9-8. Joo, riski kannattaa. Onnollisesti tässä vaiheessa sitten Jesse Huurekorpi tulee maalinsa sulle. Jännä ja loppu kyllä saadaan tähän, että kunnon vääntö näillä lauantai-iltaan. Niin mikäs se mukavempaa? Ihan huippu. Ottelua on ollut tarjolla. Hienoja suorituksia molemmissa päissä molemmilta joukkueilta ja Tikkanen voittaa tuon aloituksen. Puustinen menee hakemaan ja Tikkanen sitten pistää nurkkaan Kejonen ja tässä vaiheessa sitten jospa pistää kuudennen kenttäpelaajan kehiin, kun Jesse Huurekorpi menee vaihtoon. Ja nyt SPV joutuu puolustamaan, kun vajaa puolitoista minuuttia on otteluaikaa jäljellä. Itse asiassa minuutti 20 sekuntia juuri tällä hetkellä. Puska. Ja katselee huolellisesti vielä. Sieltä löytyy Kejonen toiselta puolen. Puustinen. Minuutti otteluaikaa jäljellä. Heti kääntö, lautaus ja Eronen. Eronen vetää, eli kyllä tässä kaikki mahdolliset loistavat tämän lajin salibändin. Salibändin elementit ovat nyt parhaimmillaan. Minuutti 1 sekuntia. No niin, se on lukema tasan 9-9, kuten tässä lajissa vain voi parhaimmillaan olla jännitystä ja varmasti tunnetta ja kaikkia, mitä tämä ottelu on tarjonnut. Yleisö on saanut rahoilleen vastinetta. Holopainen. Kivirannalle, joka taistelee sieltä ja nyt Kiviranta lähtee nousuun, etsii maalin edestä Kuuselaa ja siinä välillä sitten Kuusela pääseekin, mutta menee laukaus sitten ohi Jesse Huurekorven maaliin. 27 sekuntia varsinaista peliaikaa jäljellä ja mikäli tasalukemissa mennään tämän erän loppuun seuraa sitten 5 minuutin jatkoaika. Ja Eronen jälleen paikalle ja näin. Julius Kivimäen torjunta. Kejonen. Tikkanen. Ja maalin suulla oli jälleen Eronen siellä ja nyt sitten tapahtui jotain sellaista, mitä ei varmaan Eronenkaan halunnut, vaan tilanne oli selkeä pallon tavoittelutila. Joka tapauksessa sitten tasakentällisin mennään tästä eteenpäin. Kymmenen sekuntia vielä. Kivilehto lähtee. Muutamat sekunnit vielä laukaus. Saadaanko aikaiseksi kohti jospan maalia?
ei tule enää, eli varsinainen peliaika päättyy nyt tasatilanteeseen 9-9. Henri Myllymäki, tämä ottelu on tarjonnut kaiken mahdollisen, mitä salibändissä voi. Päänänen, 31-vuotias ja 30-vuotias Holmi, joukkueen toiseksi vanhin peluri. Niikko Kohosela ikää, joka on joukkueen nestori, vasta 34 vuotta. Kivilehto, ja näin ensimmäiset sekunnit sitten jatkoerässä käynnistä. Ja jos verkko soi, peli päättyy siihen hetkeen. Sudden dead menetelmään mennään tästä eteenpäin. Eli hurjat ovat panokset, mutta mikäli sitten jatkoajan jälkeenkin numerot ovat tasan, silloin jaetaan pisteet tästä ottelusta. Lautanen Jospan toimesta sitten tällä hetkellä pallon kerran pudottaa siihen Kejoselle. Kejonen lähtee, ei lähde nousuun, vaan jättää Väänäselle. Sitä katkoon pääsee Hakonen, Hulmi, pallon kerran. Ei hätäile tässä tilanteessa sen kummemmin, pudottaa alaspäin Kivilehdolle. Ja molemmat joukkueet vaihtaa samalla kentällisiä. Taurama, Malkamäki, Kuusela, Holopainen. Holopainen laukaus kohti maalia siellä olisi ollut ja olikin paikalla sitten Kiviranta, mutta ei pääse kosketukseen pallon kanssa sen verran. Sääntöjen mukaisella tavalla sitten Josman puolustajat tuolla hoitelivat sitten tuon estämisen. Ja nyt Kiviranta sitten lähtee tarjoilemaan, mutta siinä Kejonen pääsee potkuineen väliin tuohon vaiheeseen Tauramaan. Sillä tavoiteltiin, että tilanne on mennyt. Holopainen laukaus suoraan Tikkasen jalkaan. Malkamäki. Minuutti 40 sekuntia pelattu. Jatkoaikaa, 5 minuutin jatkoaikaa. Keskisipilä, Härkönen, Karjala, Keskisipilä, Karjala. Kyllä pallollinen hallinta on tällä hetkellä kyllä, kun hankkiota tuossa vielä tavoiteltiin. Ja maalin edustalle tuo pallo lähtee, mutta sieltä ei sitten ole jatkajaa. SPV-väri sitten tulee rajusti sitten Jospa tässä vaiheessa. Ja nimenomaan Hallikainen oli äsken tuo hyökkäyksen tuojan tuonne SPV:n puolustuspäähän. 2-12. Jatkoaikaa pelattu. Puustinen pistää pallon peliin, käyttää Tikkasella. Kejonen pistää summittain, tavoittelee Könöstä. Könönen pallon perään. Hakonen ahdistelee tällä hetkellä erittäin voimakkaasti ja pallo sitten loppujen lopuksi yli laidan ja Kosken sisäänlyönnillä jatketaan. Hakonen. Kivilehto katselee siitä ja jättää välillä Hulmille. Hakonen. Kivilehto. Ja sieltä löytyy sitten Mikko Kohonen, tautturmainen Mikko Kohonen yhdellä kädellä Koskelle, Koske katselee. Ja sieltä tulee sitten Hakosen kova laukas, joka kilpistyy Tikkaseen ja Tikkanen lähtee nostamaan Jospa hyökkäystä. Ja maalin erostelua löytyy Könönen, mutta hän ei pääse laukaisusektorille. Ja nyt on sitten irtopallokin vielä pelattavissa, joka loppujen lopuksi sitten SPV hoitelee. Ja nyt ei tule puoli ja toisin, no on viimeistellyt sitten, jää aivan tekemättä ja tässä vaiheessa sitten Kivilehto näkee aiheelliseksi, että nyt vähän rauhoitetaan ja antaa kentällisten rauhassa vaihtua. Puska sinä sparraa todella korkealta tällä hetkellä, karvaa tällä hetkellä. Ja sitten Taurama, Holopainen, Malkamäki. Taurama vie pallon tuonne maalin edelle ja siinä Kivilehto vetää. Tuukka Kiviranta nimenomaan lyö tyhjää välillä. Huti lyö, niin Väänänen taistelee siinä Taurama. Häntä ahdistelee. Puska tekee 10. maalin Jospalle. Ja kääntölaukaus, se on ajassa 3.48. Ja näin vaan siinä tässä ottelussa käy, että Jospa vie tämän melkoisen näytelmän. Ja edelleen SPV on ilman kotivoittoa huomenna.